No niin, morjesta taas. Viime kerralla jättiin tähän auran kellunnan ääreen, että miten sen toteuttaa, niin se nyt on tässä mulla ratkennut. Tai ainakin on lähtenyt toteuttamaan yhdellä tavalla. Teen tuon rungon tuonne kuormaajan puolelle, ihan kohtuu yksinkertainen. Valmissin vilan kiinnitteissä vaan 2 palkkia tuohon. Sitten sorvasin tämmöisen useammasta jämäpalasta, mitä löytyi, niin vähän topakamman rikan. Ja siinä on sapi kiertteellä niin kuin kasattu tämän, tää tulla mutterilla. Eli tuo akseli tulee niin kuin olemaan kiinteä tuossa auran puolessa, ja tää on sitten irtorikka, tää iso. Ja tässä on nyt niin kuin kuormaajan puolella tämmönen lovi, missä tää sitten niin kuin pääsee elämään ylös alas, eli kellumaan, ja tässä samassa on myös sitten tämä kallistusmahdollisuus tälle auralle. Ja tästä nyt varmaan teen näistä palkeista sitten niin kuin pystyrungon tuonne auraan. Ja kumipörssistä kävin romulaarista hakemassa, olisiko tämä nailon, niin ei lukenut tarkemmin, mutta liukupinnaksi sitten niin kuin tämän ja näiden välille. Et siinä on vähän muutakin kuin metallia vasten sitten. Nostan nyt tämä tuonne koneen puolelle melkein, niin sitten saa ruveta vähän miettimään auran puolen runkoa. Kyllä rupean vaan jotakin painamaan, vaikka on aika pienestä rauvasta loppukessa tehty. Pientä elämistähän siinä on. Ja nythän tämä pitää asemoida silleen, että tämä on tällä hetkellä aika tasaisella lattialla, niin suurin piirtein keskelle tuo kellunta-asento tässä tilanteessa. Ja tässä on taas tietysti se, mikä on aika tärkeää, että tuon nivelen kohtisuoruus täsmää tämän kohtisuoruuteen, niin silloin se ei kellunta muuta tavallaan mitään. Jos vaikka auran eri asentoon laitat, niin tämän kulma pysyy vakiona, niin kaikki toimii. Aura on koko ajan netisti maassa. Vaikka antaa se tietysti tuo jonkun verran periksi, mutta tehdään se nyt kohti suoraan niin hyvin kuin pystytte. Tässä on tuo auran puolen rungon teko menossa, eli siihen 2 putkipalkkia pystyyn ja siihen tuommoinen sorvattu holkki sille keskinivelelle. Ja tässä on sille rungolle sitten tehty lovi tuohon alarautta, mihin sen niinku hitsasin kiinni. Ja tässä on noiden liukupintojen sovitus jo menossa. Liukupinnat laitettu siihen. Tuossa porasin ensin pienemmällä terällä tässä päällä ja laitoin kohdistus pultit sinne ja että varmasti pysyy reijät paikallaan ja sitten tuolla puulle tarkoitetulla jyrsin terällä niin pienet kupit tuohon. Sitten äsken tein tämmöisen pohjavahvistuksen tähän pohjalevyyn. En huomasi tuossa, kun oli maata vasten tuo, niin tämä aika paljon vemppuili niin kuin näin päin, niin siihen nyt tuli tuommoinen lattaraavasta vaan jäykistyskehto. Totta kai siihen vielä tulee se ylärunko tuohon, mutta jospa se tuokin jo auttaisi. Se nyt käännettäisiin oikein päin tuo aura tuohon ja laittaa ekan kerran niin kuin kiinni tuo runko sillä tapilla ja katsoa vähän, että miltä se vaikuttaa.
Tuosta piti noita lyhentää pikkusen vielä näitä viistä, että se mahtuu aukeamaan. Tuonne sorvasin sitten yhden ison rikan vielä, että se loppukierteet kesken aikaisemmin, niin se jäi aika iso klapi sinne. Niin. Ja nyt on tässä niinku, tämä kallistus toimii aika vapaasti. Ja kelluntaliikettäkin on 10 senttiä nyt tuossa. Ja se on niinku kohti suoraan ylös alas. Et tässä vähän nyt kattelin tätä kasattuna, niin jos tähän johonkin, mihin nyt mahtuu sylintereiden osalta, niin laittaisi ne tuet tuonne. Tämmöisessä kärkiarrassa se saattaisi vaikka toimia tuo kellunta, että se ei ole niin kuin, että se on semmoisessa aika järkevässä tasapainossa. Mutta sitten jos tähän laitetaan tai sitten kun tehdään näin, niin ne tukipisteet on täällä niin kuin yli metrin päässä tuolta kelluntapisteestä. Tämäkin niin kuin muuttuu paljon jäykemmäksi nyt tässä vaiheessa, kun se tietysti ei ihan tämä ole todellinen tilanne, kun se olisi täälläkin paino maata vasten, mutta kävin vaan miettimään, että tämä on niin pitkä väli, että jos se rupeaa kanittamaan, että kelluuko se enää täällä niin kuin miten tavallaan jouhevasti. Mutta sen varmaan näkee sitten tuossa, kunhan pääsee testaamaan. Ja nythän tämä on, kun tämä on ilmassa, niin sehän on täällä tietysti ala-asennossa. Ja tännehän tulee nyt aika iso semmoinen niin kuin vääntörasitus tälle nivelelle, kun nostetaan niin kuin aura ylös maasta. Ja vielä kun puskettaa vaikka lumipenkkaan, niin vielä lisäksi, niin ajattelin, että laitan täältä niin kuin ketjut jonnekin tänne tulevaan runkkoon, että ne on niin kuin tiukattuna tässä yläasennossa, että ne ketjut on tiukalla, niin se auttaa tätä niveltä aika paljon. Ja toinen, mitä se estää, niin tämähän tällä hetkellä pääsisi pyörimään niin kuin akselissa ympäri ihan vapaasti. Niin nämä ketjut rajoittaa sen kiertoliikkeen, että aina kun nostat auran ylös, niin se on suurin piirtein vaakatasossa. Ja sitten kun lasketaan aura taas maata vasten, niin kellunta nousee, niin ketjut on löysällä, niin sitten se taas pääsee elämään kuitenkin sinne. Semmoiset on suunnitelmat. Ja seuraavaksi laittaa tänne nämä sylintereiden tappien yläkorvakot. Nyt kun me ollaan tää ilmassa, niin me saan haettuun tämän kulman tässä. Eli se mikä tässä niin kun nyt on itsellä vähän sun, että pitää saada selville, niin tavallaan tämä pääsee nyt liikkumaan täällä. Ennen kuin tämän laitan kiinni, niin tässä on hyvä katsoa nyt vähän niin kuin verrata, että liikkuuko tämä suhteessa tähän esimerkiksi, että onko tämä nyt oikein kohtisuorassa niin kuin tähän liikerattaan nähden. Pitää tuo nyt varmaan hitsata täpillä kiinni vähän tuohon ja sitten liikutella tässä, että tuntuuko liike yhtä sulavalta myös sitten. Ja tähän tueksi on nyt ajateltuna, että käyttäisin näitä nokkapyöriä. Että laittaisi vaan tämän tänne kiinni, niin saisi sitten tällä säättää portattomasti niin kuin sitä vähän kelin mukaan, että miltä se vaikuttaa. Ja voisi kokeilla niin kuin näillä renkkailla, että toimiiko se rengas. Tai sitten vaihtaa tuohon vaan semmoinen niin kuin ihan metallinen lätkä, jos nämä renkkat ei kanna tarpeeksi vaikka tai jotakin muuta. Muuten huomaatte, ei toimi. Mutta ei tarvitse, niin kuin, tämä on helppo sitten irrottaa ja päivittää myöhemmin. No niin, joutuu nyt vähän pimmevessä kuvaamaan, lähti sähköt just. Varmaan nuoskalulta tippunut linjoille. Just kerkesin hitsata tuon ylätukirauvan tuohon
Ja siinä on sitten täpätty kiinni tuo yläkiinnikin noihin sylintereille. Ja nämä renkaat muutin vähän eri kulmaan, että sai tuon putken niin tiputettua alemmas, se ei mahtunut oikein. Meni vähän liian alas nämä, en tullut katsottua niitä niin tarkasti. Niin. No, tuolla on paremmin niin seuraa eteenpäin ajassa, pitää vaan muistaa sitten seurata vähän, että jos otat oven eestä vähän, niin sehän vettää silloin tuohon poikittain ja kiinni vasten, mutta enimmäkseen tätä eteenpäin työnnettä, niin ne kyllä seuraa tuossa nyt varmasti hyvin. Periaatteessa purkkaa tästä pois kaikki irto-osat ja hitsata nämä niin kuin sitten irrallaan loppuun ja sama tuolta nuo kaikki saumat käydä läpi ja sitten maalata ja kasat. Auran siivet on siinä jo kuivanut pari päivää. Ei kuvata lähempää, ettei näe tuo maalipinta. Sitten kävin tässä kumipörssistä taas hakemassa tämmöistä muovia, niin voisi laittaa nämä niin tuohon auraan alareunaan niin muovittelle niin alkuvuodesta, ettei raavi niin paljon puoltata tuonne. Ja nyt on tässä vähän tämmöinen niin jäykistyssuunnitelma menossa. Nythän se on periaatteessa vaan tuon keskinivelen varassa niin kuin joka suuntaan. Sanoisinko, että näin päin se on niin kuin aika paljon parempi, se on niin paljon pitempi tuo systeemi. Mut sitten kävin miettimään, niin kun auralla on vaikka auravinotta, niin sehän aika paljon rasittaa niin kuin sivusuunnassa tätä. Niin tuo on aika pieni kyllä loppukädessä tuossa tuo varsi tavallaan, mikä siinä, että se ottaa vastaan tuota. Tähän nyt olisi idea. Tulisi tommoset ja sitten tässä laakeri tuossa, että tuon hitsan niin kuin tuohon, niin tavallaan sitten täällä tulee vähän vipuvartta, että nämä laakerit niin kuin kantaa täältä, poistaa niin kuin tuolta keskiniveliltä näin päin. Ja tässä kellunta toimii, niin se laakerin pinta liikkuu tässä näin. Ja mitä tämä nyt pikkusen sitten niin kuin kallistelee tämä aura, niin kyllä se niin kuin vieläkin tuossa niin kuin toimii se kallistus, että mahtuu jonkun verrankin kallistumaan vielä, että nuo ottaa niin kuin kiinni. Nuo vajaa ihan mustalla spreillä, paukkupullolla vaan, että vähän vaan yhtenäisemmän värin, eikä ihan heti ruostu ilman kosteudesta. Joo, aura alkaa olla hyvällä mallilla. Tuossa kasasin sen, tuossa ne mustatkin osat maalasin. Sitten kasasin tuon auran tuossa uusista maalatuista osista, niin se on kyllä aina mukavaa. Ja rasvasin kaikki paikat ja kiinnittelin pultit nyt kunnolla. Ja nyt tähän hydrauliikan puolelle rupesin taas varastoja penkommaan, että mitä löytyy ja mitä pitää hommata. Ja siinähän se aura alkaa olla koneen eessä jo vähän valmiina niin kuin hommiin. Hydrauliikkaa rupesin tässä nyt omista varastoista ehtimään letkuja ja nippeleitä. Että saa kytkettyä nuo auraventtiili tähän tulee, se ei ollut hyllyssä, niin käyn huomenna hakemassa ja samalla nyt tosiaan tähän katoin kaikki letkut ja nipat, että tarviko mitä samalla huomenna ottaa, mutta kyllä aika pitkälle näillä omilla varastoletkuilla taas pääsi. Osa jouduin käymään tuolta harjakonnesta hakemassa, mutta katsotaan, jos sitä joskus tähän sitten taas olisi tuo prässilainassa, niin tekisi vähän paremmat letkut. Joo, molemmista sylinteristä lähtenyt 3/8 letkut, ne on tuolla kiepillä alla. Se tulee johonkin tähän se auraventtiili.
niin ne tulee niin kuin kaikki suoraan siihen. Ja sama sitten täältä pikaliittimistä molemmin puolin niin tulee yhteensä 5 letkua kanssa siihen auraventtiiliin. Eli molemmille sylintereille tulee niin kuin, tietysti niin kuin, kun on 2-toiminen, niin pari. Ja sitten se 5, niin se on tankin pallo sitten tuonne. Eli siinä jos ajat vaikka kanttoon toisen puolen siiven, niin se päästää sylinterin puristumaan ja se päästää niin kuin tuolta sylinterin toiselta puolelta tuonne puolelle sen öljyn, eli siinä on imuventtiilit, eli ei tule niin kuin tyhjiö tuonne tai alipaine, vaan se niin kuin purkkaa tuonne, mutta sitten ylimääräiset menee sitten niin kuin tankkiin. Et se on ihan niin kuin tämmöiselle auralle tehty. Ja muutenhan tässä ei sen enempiä hydrauliikkaa tarviskaan, mutta tässä minulla kun tulee tämä toinen ulosottopari, niin tämä on niin kuin moottorikara, että saa pyörittää moottori, niin siihen nyt pitää sitten tämmöinen lukkoventtiili vielä laittaa väliin. Eli se tulee vaan tuolta moottorikaralta ja tästä lähtee sitten sylintereille. Ja tämähän toimii nyt sillä, tuo moottorikarahan on niin kuin semmoinen, että se päästää niin kuin, se on niin kuin auki keskelle. Eli se kyllä kun vippuu käännät, niin kyllä niin kuin siipeä liikuttaisi, mutta kun päästät karaan keskelle, niin sitten sitä pystyisi niin kuin työntämään, että se ei niin kuin pie sitä paikalla. Tämän kun laittaa väliin, niin tämä lukitee molemmat linjat silloin, kun täällä ei tapahdu mitään. Mutta sitten kun tänne toiseen tulee painetta, niin se niin kuin aukaisee sitten sen toisenkin linjan, että se pääsee niin kuin purkkautumaan takaisin päin, mutta vähän voi systeemi niin käyttää jossain muussakin työlaitteessa sitten vielä. Siihen löytyykin sopivasti tämmöiset vähän lyhyemmät letkut, niin se saa olla niin kuin, vaikka sitten tuossa, jos sitä niin kuin tarve tulee. Jees, nyt on hydrauliikkaletkut kaikki paikallaan ja komponentit siellä. Katsotaan, toimiiko se tuurilla oikein päin nuo siivet. Joutuuko ristin letkuja laittamaan. Se toimii oikein päin. Tuurilla molemmat oikein päin. Tuo on vielä ihan ok tuolla ja tuokin on ihan ok. Se tuokin tuossa mahtuu olemaan. Tuota voisi vähän kääntää. Vähän ylimääräistä letkua tässä nyt kun oli vähän reilun pituiset nuo, mitä oli itsellä. Mutta joo, nythän se olisi periaatteessa testi valmis. Hydrauliikat meni tuurilla oikein päin nuo toiminnot. Ei muista, miten päin ne näissä menee nuo. Kallistus on. Nyt yläasennossa nuo ketjut rajoittaa sitä, että se ei mene ihan ympäri. Kelluntakin on ja toimii, mutta sitten testissähän sen näkee, että miten herkästi se toimii tuossa ajon aikana ja onko esimerkiksi vaikutusta ajoako tälleen kärkiaurana vai V-aurana vai miten, että toimiiko se silti joka tilanteessa tuo kellunta, niin se jää sitten vähän niin kuin nähtäväksi tuossa. Tällä hetkellä ei ole lunta maassa yhtään, mitä välillä satoi, niin nekin on nyt sulanut pois. Nyt joutuu vähän odottelemaan taas
pakkaskeliä ja lumisaetta, että pääsi sen niin kuin työntämään ihan kunnolla ja testaamaan. Mutta testivideot tulee sitten seuraavassa videossa, niin katsotaan sitten, pyhitetään se sitten kokonaan siihen testikäyttöön ja siihen, että miten tämä aura toimii. Että nyt se on periaatteessa valmis kyllä. Hyvä, ei kun ensi kertaa. Moro.